No niin. Kattokaa nyt. Voi morjes. Voi morjesta, mitä täällä tulee keksiä. Ja kaikkea tällaista. Lisää vissee. Lisää vissee vaan tähän talouteen. Oi, sitten on tällaista. Sitten on joku tämmönen. Taas tällainen Karjala. Sitten on pikku laatikkokin tämmönen. Kun saadaan se alta pois täältä, niin täällä on pikku laatikko. Mitäs pikku laatikko sisältää? Sisältää meille Megaforcen, toisen, sitten iso Sandelssi, Karjalaa taas on täällä jonkun verran. Kattokaas nyt. Roskat nyt tästä alta pois, kun täällä on roskaa niin saatanasti sitten. Johdokkin tarttuu roskiin perkeen. Me ihan sinne asti. No niin. Kattokaas nyt. Eli tässä on kaksi Karjalaa, mutta ne on erilaiset tölkit. Samaa juomaa. Eli tölkissä tossa ei ole tekstiä, tuo alhaalla on toi teksti. Ja täällä ei ole alhaalla tekstiä. Näin. Tällästä. Sitten täällä on taas näitä. On ronkeloo. Alkon tuotteita 5.5 ja on kaksi kappaletta Karjalaa. Ja kattokaas nyt. Tällainen satsi sitten sitä on, sitä juomaa tässä. Kiitoksia ihmeessä, voi morjesta taas. Tätä, että siinä on taas hirveä satsi juotava, että pitäisikö tällainen testata tänään. Vai paistella tällaista? Long drinkki. Onks tää alkoholit? Ei, kun tääkin on 5.5. Morjesta. Tällaiset tuotteet tuli. Kiitoksia siitä. Ja sitten tämä. Tossa on heti 2-2 ja leivottu toi. Ja voi morjes. Voi. Hitto mitä juttuja taas. Taas on ihan kuin joulu olis. Ja kuin joulupaperi aukais. Sitten olisi vielä yksi paketti. No vessapaperia on pari vessapaperia. Ainakin pyyhkii, jos tulee, niin tässä olisi käyttämätöntä vessapaperia. Ei tule ainakaan hätä, jos olisi vessapaperista puute. Sitten on kaksi pikku pakettia vielä lisää. Mitäs täältä tulee sitten? No voi morjesta. Tämähän on taas hauskaa. No, siinä olisi paketti Harry Pottereita. Siinä olisi Harry Pottereita aika liuta. 4 Harry Potteria. Kiitoksia siitä. Ne on hyviä. Mikäs sitten? PS-puolelle tuli. Mä oon pelannut tätä. Mulla on tuolla PS3-sellakin. Tää pitäisi pelata. Eiku PS2:lla ainakin on Need for Speed Underground. Need for Speed Garon, vai mikä onko se tuli. Sitten tuli Narnia. Tää on hyvä. Sitten on taas Need for Speed 2 PS4:lla. Sitten on kahden levyn erikoisjulkaisu Harry Potterista. Ja tää oli Harry Potterin ja puoliverinen prinssi. On siinä. Ja Narnia. Sitten on Narnia. Se oli se eka pikkupaketti. Eka tällainen pikkupaketti. Sitten seuraava. Ja viimeinen pukettipaketti. Tää on viimeinen.
mitä viimeinen paketti on syönyt. Mitäs tää viimeinen on syönyt? Täälläkin on olutta. Pari pakettia olutta on. Sitten täällä on... Täällä on joku kirje. Täällä on jotain... Mitähän noi on? En noistakaan ota selvää, että mitä noi on. Päätelkää ihan itse, mitä noi on. Onks tossa oregaanoa vai mitä tossa on? Tää haisee oregaanolle, että tässä olisi oregaanoa. Se oli tällaisessa pussissa. Sitten... Hetkinen hei. Sitten on tämmönen. Tarkoittaako tää sitä, että 1, 2, 3? Tarkoittaako toi tossa, että tossa on 2 euron voitto? Siinä on 3 kakkosta, 2 euron voitto. Ja sitten tota... Ja onko tossa toisessa luontoarvassa... Hetkinen. Mikä siinä sitten? Onko tossa voitettu 10 vai mikä siinä on? Ja sitten on... Tuommoinen luontoarpa. Tällaiset oli laitettu tällaiseen. Joo. Sitten. Sitten on tällainen sininen kirje. Aha, tää on laitettu 2 siniseen kirjeeseen. Oi, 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 mikä tää tulee, mitä tää tulee? Täälläkin on joku arpa. Joku voittoarpa ja täällä jotain muutakin jauhetta tuli syliin heti. Mikä? Mikä tää tuli? Tää tuoksuu joku haju, mikä pippuri vai mikä vittu se on. Nyt tosta ihan päällä joka paikassa. Purkulista. Täytyy ottaa imuri käyttöön. Pitää katsoa nää läpi. Mitä näissä on? Varovasti tuossa keittiön puolella, että mitä näissä on. Ja pussi TV-karkkeja. Tällaiset. Ei se loppunutkaan vielä siihen. Sitten on tämmösiä ja sitten ja tällaisia. Siinä oli paketti, mitä kaikkea se sitten tuli, että ei muuta kuin kiitoksia lahjoituksesta. Näihin kuvia tunnelmiin tällainen tuli tällä kertaa.